Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia ja tervetuloa meidän Maideihin! Ja tänään meillä on tulossa tosi mielenkiintoinen päivä. Mm. Me heti koulusta mennään Helsinkiin semmoseen Risto Räppään ja siihen uuteen elokuvaan. Eli Väärä Vincent. Ensi ilta! Tänään on noin kutsuvieras näytöstä, niin kyllä mennä sinne, sitä ennen mennään syömään. Ja tästä tulee tosi kiva päivä, me haluttiin ottaa teidät nyt mukaan. Let's go! Niin mä just teen mun ihan hoitorutiinin. Ja siis siinä aamurutiinissa näkyy vähän enemmän tästä. Ja me kanssa tehdään erillinen video tästä ihan hoitorutiinista, joten muistakaa sitten katsoa se. Ne nukkuu meidän kenkien päällä. No, se varmaan tykkää niin paljon meidän haikeista. Tiesit se muuten, että jalkapohjat on kaikista hikoilevin ihmisen osa? Jee. Hyvä. I trust you well. I know. Astrid näkee muuten Astrid. Olla meidän kenkien päällä. Mut ei syödä mitään. Nyt mä annan Astralle aamuruuvan ja siis Astra rakastaa ruokaa ihan sikana. Ja se tietää tosi hyvin milloin se on ruoka-ajat. Niin se tietää melkein ihan kelloajat, kun se on osannut, että milloin se ruoka-aika, niin se tulee ton oven eteen ja alkaa haukkuu tai raapii tai hyppimään ja sitten annetaan sille ruokaa. Ja Astra on niin hyvä, kun se aina syö silleen, että se ei ole ikinä nähnyt edes ruokaa. Niin, mutta nyt me nähdään Astralle tämän ruokan. Hienosti Astrassa. Ole hyvä. Ole hyvä. Noin, se pitkää. Se tuli minuutissa. Alle. No okei, okay, 30 sekunnissa. Mä ehdin nyt vielä maalata hetken. Ja mä tykkään tosi paljon maalata. Maalaminen on ihan super kiva. Ja niin mä tekin myös tällaista... ei koronaa, mä niin mä tekin myös tällaista... tällaista taiteilijateosta. Ja tällaista, missä on tosi paljon järjää. Syötiin aamupalaa, mutta aika moni on varmaan katsonut sen meidän aamurutiinin, niin te tiedätte, mitä tapahtuu yleensä meidän aamuilla. Yep. Ja siis me yleensä mennään bussilla, mutta silloin kun Sofilla on käyrätorvitunti, niin me mennään autolla, niin nyt me saatiin kyyti autolla. Yay! Koska ei Sofin käyrätorvi on niin painava, niin sitä on vähän vaikea kantaa sitten. Helsinkiin ja mä otin mun kaveriksi Joselian, jonka te ehkä muistatte yksin kotona ohjelmasta, ja Elkotti sen kaveriksi Annaan. Moi. Jei. Ja tänään meni koulu tosi hyvin ja joo, me saatiin meidän enkuun kokeen takaisin. Ja tänään oli tosi kiva päivä. Mulla oli kans tosi kiva koulussa. Meillä oli matikka ja kässä ja matikassa pääsi tosi hyvin eteenpäin ja oli ihan superkiva. Niin me tultiin syömään sushia, mutta me otettiin niitten molemmat itse asiassa lämpimää ruokaa aluksi ennen sushia, ja täällä on ihan superhyvää. Ja me täällä käydään täällä aina, kun mennään Helsinkiin. Me nyt saadaan maistaa tällaisia hienoja japanilaisia juomia. Nää on tällaisia jotain limuja tai jotain tämmösiä. Nää on hatoja. Nytten Sof tietää noin nimet ja nyt... tää tuli tosta irti. Ja tietiin, nyt me kun sitä painaa sille uudesti. Okei, nyt mä maistan sen. Eli laitat sen tähän ja painetaan. Joo. Okei. Okay. Kokeillaan. Mä en ole koskaan tästä. Go! Niin me syötiin ja nyt me päästään haastattelemaan Risto Räppääjän, Riston ja Nellin näyttelijöitä.
Te siis näyttelette Melliä ja Ristoa uudessa Ristoräppäijässä. Mahtavaa! Mikä on parasta siinä näyttelyssä? Näytteleminen. No, just se, että pääsee eläytymään erilaisiin rooleihin ja saa uusia kokemuksia. Sä voit olla ihan eri ihminen, niin kuin mitä sä ehkä oikeassa elämässä oot, kuin se, mitä sä näyttelet. Joo. Ainakin ikävä se, mikä sä näyttelet, on jotkin parasta. Mut mikä on taas sitten huono? Odottaminen kuvaustajuilla. Me joudutaan odottaa aika paljon siellä, koska eri kameroita ehkä liitetään tai asetetaan uusi kuvakulma tai ihan mitä vaan. Tai sitten jo muiden vuoden. Jos muistan niin hyvin, me ollaan siis näytetty myös siinä semmoisessa elokuvassa, kun me kuvattiin kesällä. Niin silloin me voimme jo sillä tavalla olla niin noin 6 tuntia ja sitten me ollaan vaan kuvattu jotain 5 minuuttia. Se oli silti tässä kiva. Mikä on teidän lempikohti tässä uudessa Ristoräppäijässä? No, ne kohtaukset, missä ollaan siellä Ateneumissa, ne on kyllä aika hienoa. Siellä on niitä taideteoksia ympäriinsä ja saa siistiä. Mun mielestä ehkä se, kun sen pahiksen päälle kaatuu varmaan 100 000 vahtoruksia. Tai kuulutaan tosiaan sieltä. Kiva. No, miksi kaikkien pitäisi mennä katsomaan tämä uusi Ristoräppäijä? No, koska tämä on aika monipuolinen elokuva. Tässä on kaikille jotain. Musiikkia on, taidetta ja on lapsille Ristoräppäijä elokuvat ylipäätään kiinnostavia. Ja tämä on tämmöinen koko perheen elokuva, että aikuiset kuulostu käydä tästä aika paljon. Joo, kuulostaa tosi hyvältä. Tosi hyvältä päästä katsoa sitä. Mutta vielä viikoksi kysyn yhden kysymyksen. Nämä on se niin ylipäätään tämä koko kysymys. Millaista oli näytellä tässä elokuvassa? Mukavaa. Todella mukavaa. Mutta joissain tämä olisi vähän vaikeaa, jos oli semmoinen kohta, että ei oikein tiennyt, miten sen voisi näytellä. Tai olisi vähän sellainen, että miten mä nyt sanon tämän tai sovitan tämän mun suuhun. Mutta ihan niin, loppujen lopuksi oli todella todella kivaa. Joo, oli kyllä tosi hauskaa. Tässä tämä työryhmä nyt on, ja me emme halaa, mutta me tunnemme paljon lämpöä. Me katsottiin toi Ristoräppäijä, se oli ihan superhyvä, ja se oli myös tosi hauska. Siinä on tosi paljon kivaa taidetta. No. Siis noi näyttelijät sanoi meille, että niiden suosin kohta oli se, missä ne oli siellä taidenäyttelyssä tai siellä museossa. Siellä on tosi siistiä näyttelyä. Jep, se oli kyllä. Lähdetään ajaa Lahteen takasketiin jäi. Ja tätä me ollaan just nyt tekemässä läksiä. Meillä jäi YH:n läksit tekemättä, niin nyt me tehdään ne. Ja onneksi puhelimessa on taskua. Ja mikä aine on YH? YH on yhteiskuntaoppi. Nyt me tultiin kotiin ja vaihdettiin yöpäivät ja mulla on nää mun kuhilapäti valmiina. Ja me mennään sitten ihana kohta nukkumaan, mutta tänään oli ihan superhyöpäivä. Ja me kysyttäisi paljon tästä leffästä. Se oli tosi hyvä ja hauska. Tää oli tosi hyvä päivä, tehtiin tosi paljon. Kun kiitin katsoit tämän videon, niin te koittakaa tämän videon, jos tykkäsitte, jos haluatte lisää maideita. Ja tilatkaa meidän kanava, jos ette ole tilanne ja kertokaa teidän kaikille kavereille. Ja seuratkaa meitä Instassa ja TikTokissa. Nähdään seuraavassa videossa.